Eli moi vaan kaikki, jos on Tomas täällä ja pelataan Grantmani. Pääsen tähän uuteen. En mä uusi skin ei halu. Miten kokonaan uuden mapin. Neu, uusi mappi. Sen nimi tulee olemaan uusi. Ja elikkä tää menee. Tomas. Tää on tää maa tietty, että kaikki tietää, että se on maa, ei maal, vaan maa. Sitten näitä vielä, ja no niin. Mä tosiaan siis teen huvipuisto, mutta tulee aika mahdoton tehdä, niin joo, mutta mun pitää nähdä tosiaan joku hyvä paikka. Mitä nyt, mikä hyvä paikka nyt. Olkoon nähtemään tänne mitään. Huvipuistoa alat tekee tänne veteen, mun pitää uida. Ai. Mä oon tässä jäljissä. Joo, eli heidän koko jakso on mun uimista. Tai koko video. Kuitenkin mä etin vaan paikkaa koko ajan. Tässä on tämmönen pieni saari. Tästä mä en nyt oikein pääse mihinkään, kai näette. Mä vaan voin uida tässä. Ei taas sitä asiaa, jota mä haluan. Okei. Nyt me mentiin vähän paikkaan, jossa mä en enää tykkää olla. Niin mä oon päässyt takaisin. Tänne. Nyt mä voin hypätä tänne. Mennä eteenpäin. Jaas. Nyt mä en halu. Nyt mä pääsen näitä ylös. Nyt mä etin paikkaa täällä koko ajan. Tää ei nyt jotenkin oo hauskaa. Koska tää on vähän tylsä. Näytäänkö mä oon päässyt tästä järvestä pois. Tosiaan toi musta liikaa muistutti survivalia, niin mun pitää laittaa tänne nyt Tomasmaa uudelleen. Uusi Tomasmaa. Tomas. Tää laitan maa. Ja sitten Creativel. Mitä mennä Creativeliin. Ja nyt Creativel. Mä olin äsken survivalissa. Ei tehnyt survival. Mutta kun se Creativel on niin rumaa. Tosiaan väliin. Ihan sama. Mutta se ei voi rakentaa. Tää on ihan nyt surkee. Odottakaa. Eli nyt pitää päästä pois tosta. Nyt viiva. Mä nyt vahingossa menin nyt näkeen survivaali. Tää vanha tommoinen. Mutta kun mä oon nyt tässä! Ja uimis alku oli aika synkkää, niin joo, odottakaa. Joo, ei siis mä oon täällä ja mä puistan tänne. Poista kaikki. Nyt mä pääsen uudelleen ja kerääntymään, niin. Ja. Nyt, niin kai näette. Näy. Mennään vaikka Tomas vaan. Ja sitten meidän pitää varkata se just oikee. Tomas. Ei! Vaan. Tomas. Ja sitten.
nyt tää on kreativilla. Tää muistuttaa survivalia. Oh! Me päästiin jo kokonaan uuteen kreativeliin. Ei hypätä tonne järveen. Se, musta tuntuu, että se on aika tyhmä. Tässä kyllä jotain possui voi tappaa. Miks tässäkin on sydämet? Miks mä taas survivaaliin? Lopetan tuon. Pois! Pois lehmä! Pois mä tapaan sut. Noin! Nyt se on! Että mä soin ton. Noin. Ja tuo on toinen tapitun sekin. Ja mä haluaisin, että mä sanoin, että tappaa meidät. Joo, me pois. Ei mä kiinnosta se. Oikeesti. Tää on ihan surkea. Tässäkään ei voi rakentaa. Nähdään seuraava. Tää on ihan pilaa. Arvani oli ihan surkea. Niin. Tää on Brawl Stars. Olisiko tää nyt parempi? Tänään. Tää on loppuun vielä. Tää on niin sen mä laitan vähän ääniä pienemmälle. Millaisia tehtäviä mulla on? Kiva. Mitä? Pelillä tervää 9 läpäät? Mä tuon nyt ihan kokonaan uusia tehtäviä. Toi nyt ei oo mitään mahdotonta. Se on helppoa. Mitä tyhmää 18 lämäpäätä piirityksessä? Noitaks näyttää ihan uusilta, varsinkin tää 9 penillä. Minä tekeen tää 9 penillä, koska... Tää on niin easy peasy. Muuten jos mä kuolen, niin mulla on täällä joukkuekaveri. Noin kaksinpäliselkausta. Kausta. Ei, poko! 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 Mä haluan tappaa sut. Tyhmää! Ei, tyhmää! Tää on mahdotonta. Toi poko on OP! Tapaan nonisee. Noin. Ja nyt toi tik kuolee mulle, mun pyssyihin. Ei, tuli peni. Tosiaan toi tik kuoli mun pyssyihin nyt. Ja mä tosiaan kuolin. Mä tain karatmani. Aika kauan tässä videolla. Ei, tuo on Nita! Tuo on Nita pois! Noobiball! Mä ammun sitä. Ei tunnu missään. Ei nonista tunnu missään. Ei tunnu missään pullin iskut. Noobi Nita! Ei, se on ihan noobi. Toi puu tappaa ton nonin. No niin, tappaa enemmänkin puhuttiin. Nyyppi! Jee, mä voin ton Nitan ja ottelu päättyi. Joukkueen se on ykkönen. Sori nyt, mä tuun uudelleen sukkaan vaikka. Mitä väliä, kun tää onnistu? Muuten
Joo, tää testa on tosi helppo. Otetaan tää boksi tosta. Ja tuolla toinen. Otetaan vähän tuolta kolmannen vielä. Ei, Nuunita. Nuunita, mä tapan sut. Sä oot noobi. Ei, se on yhdenä. Joo, tosiaan, ja heippa!